No niin, se on Jutmuloks täällä taas ja tervetuloa uuden videopari. Tää on juhannus viikonloppukertomus. Joo. Joo. Kerro missä mä olin ja mitä mä tein ja niin edespäin. Aloitetaan video. No. Mä olin torstaina illalla. Olla vielä äidillä yksinään, koska mä halusin mennä. Ja sit kun seuraava päivä saapui, eli juhannusperjantai, eli juhannusaattoperjantai. Jaha, mulla on espanjakolikko koko kulma saanut. Mut joo, ei se ollut siitä asia, mutta niin, perjantaina mä menin niin kuin liveissä näin, että mä menin odottelen taksia, koska mun piti mennä uuteen kaupunkiin siihen Hesen-partipaikalle ja äiti tuli siitä hakemaan ja sit olikin viikonloppuna mökillä ja mökillä olin tai olin. Siellä kävi mun kummiset ja kummitati ja niin edespäin. Oli sille hauska bileet ja niin edespäin. Oli siinä lauantai ja sunnuntai, eli lauantai ja tämä päivä vielä meillä, mutta ei oo enää, mutta nyt on kotona ja ihan 5/5 on juhannus, paitsi perjantaina oli kyllä huono keli, silloin tuuli ja sato ja muutama maatti oli kai hukkunut ja ihmisiäkin oli hukkunut siinä samalla tai jotain muuta vastaavaa, niin sinne perjantai-ilta se oli siellä. Joo, tämmöinen viikonloppu mulla oli. Kerrotaan mitä teidän juhannus meni ja niin. Jep. Joo, tää video oli tässä. Ei ollut muuta kerrottavaa. Ja niin edespäin. Tykätkää, tilatkaa, kommentoikaa, se on. Heippa!